iisalmi. Nyt soi puhe. No mä sanoin, että me sohastiin Hauhola muurahaispesää. Oho, se oli lievä ilmaisu. Murhaaja soitti mulle. Älä helvetti. Kyllä. Se sanoi, että jos me jatketaan, kohta tapahtuu toinen kotitapaturma. Tässä on nää naukka. Oho, laitat ne talteen. Meillä ei ole enää mikään turvassa. Pitäisikö tää juttu viedä poliisille? Tää ei ole enää yhtään hauskaa. Me annetaan tää juttu poliisille avaimet käteen periaatteella. Tätä juttua ei toistamiseen toheloida. Oli kyllä tyhmää antaa mun puhelinnumero sinne tarjoilijalle. Mä en ole kuvitellut, että sillä on suora yhteys murhaajaa. Mä ajattelin, että joku, joka tietää, jotakin soittaisi. Meidän täytyy lähteä takaisin Hauholle. Nostaa se tarjoilija seinälle ja saada se kertoon, kenelle se antoi mun numeron. Se on mennyt välikäsien kautta. Sitä ei pysty selvittämään, ei millään. Saaran ysteen osti komean huvilan puoli vuotta siskonsa kuoleman jälkeen. Mun tyttäreni, joka on pankissa töissä, ottaa selvää sen vanhempien rahaliikenteestä. Sä oletat, että se on kiristänyt sitä murhaa. No jostakin se on lähdettävä liikkeelle. Nauhat ovat olleet se henkivakuutus. Siksi tuli esiin vasta sen kuoleman jälkeen. Eihän se voi tietää, että nämä nauhat on sulla. Se laskee yhteen yksinä yksi. Saaran ysteen kuolee ja joku on yhtäkkiä kiinnostunut sen siskosta, joka on ollut mullissa jo 30 vuotta. Ketkä tästä tietävät? No, mä olen käynyt onkimassa tietoja Nysteinin serkunpojalta, tältä asunnon välittäjältä. No, sitten mä kävin sen isän Armasvuoren taloudenhoitajaa haastattelemassa. Ja sitten oli tää Hauhon keikka. Asunnon välittäjä Vuoris ei tiedä tästä jutusta mitään. Se ei olisi niitä nauhoja tänne kiikuttanut. Ei myöskään se isä, tämä Armasvuori, tiennyt nauhoista, eikä taloudenhoitaja. Ne nauhat eivät olisi täällä. Hauholla ei puhuttu nauhrista mitään. Miten selvästä jutusta tulee yhtäkkiä nää hirveä sotku? Ja se on aina, kun alkaa kertyä tosiasioita. Antikvariaatti Salmi. Ei ole. Joskus satunnaisesti on. Niin, mutta tällä hetkellä ei ole. Se meni heti. Muista, sellainen vanhempi herra sen osti. Ei mitään. Kuulemi. 5, 6, 7. Kysyi Mankkaa. Se, joka oli täällä myytävänä viikko sitten. Sinä olet ensimmäinen, joka näki sen täällä liikkeessä. Se on saanut jostakin tietää, että se Mankka on tuotu tänne. Näitä nauhojahan on 11. Mä en koko ajan luullut, että niitä on 12. Viimeisessä kelassa on numero 12. Tästä on koko ajan puuttunut yksi kela. Kela numero 11 puuttuu. Sillä kelalla on jotakin sellaista, jota näissä muissa ei ole. Se on pitänyt sitä erillään varmuuden vuoksi. Murhaajan nimi. Kela on ollut kiristäjän henkivakuutus. Kova akka. Kiitos. Päivää. Tehän olette insinööri Vuoren taloudenhoitaja. Minä olen se sukututkija. Mehän tapasimme. Päivää. Minulle jäi vähän epäselväksi, että tunsitteko te Riley Nysteinin henkilökohtaisesti? En. Ai, se oli traaginen tapaus. Tämä on se sukututkijan ongelma, että sitä alkaa niin voimakkaasti elää ihmisten mukana. Menee tutkimus ja tunteet sekaisin. Minulla on vähän kiire. Anteeksi, minä en halunnut pidätellä teitä. Meillä on sama matka. Isäntänne oli kuitenkin neiti Nysteinin serkku. Luulisi, että olisitte tavannut sukujuhlissa. Minä en puhu koko asiasta. No, täytyy sitten vaivata isäntänne. Heillä oli välit poikki. Kuinka neiti Saara Nystein kuoli? Sairaalassa. Aivoverenvuoto. Niin minä olen kuullut. Hän oli varsin varakas nainen. Onko teillä käsitystä? Ei ole. Minä asun tässä. No niin. Oli mukava jutella. Hirveä valehtelija. Nyt Watson, odotetaan tässä. Jos hän menee hissiin, niin me saamme tietää hänen nimensä.
Pekka on yksi naisen nimi. Laila. Älä hauku. Ja tiedätkös, Votso, mihin me nyt mennään? Isännöitsijä toimistoon. Tuossa on osoite ilmoitustaululla. Päivää. Hei. Minä asun tuossa Kasarminkatu 40. Teillähän on täällä talonkirja. Naisi varmistanut Laila Rinteen syntymäpäivä. Me järjestämme hänelle yllätyksen. Talonväki. Ahaa. Meillä on täällä kaikki koneella. Asunto on Rauhala. Tässä. Teillä on vielä paljon aikaa. Laila Rinteen syntymäpäivä on vasta puolen vuoden päästä. Ai, onko se nyt varmasti oikea henkilö? Mikä hänen syntymäpaikkansa? Hauho. 21.9.1935. Hauhon tyttöjä. Jalkanen hauholainen. Kiitos. Ei ole kukaan huolinnut mukaansa. Olette sitten läpikulkumatkalla. Tampereelle. Ajattelin vaan poiketa. Hyvä ajatus. Yksi tuttava on täältä kotosi. Mietin joskus pikkulikkana kesiä täällä. Missä päin? En mä enää muista. Joku järvi siinä oli. Rinteen Lailla oli sen nimi. Lähti Helsinkiin Piikomaan. Alvettulasta. Saat olla. Komea nainen vieläkin. Vähän alle 60. Laila se on. Mitä sille kuuluu? Ei ole vuosiin näkynyt täällä päin. Viimeksi nähtiin sen äidin hautajaisissa. Yli 10 vuotta sitten. Ai niin, ja sitten on täällä toinenkin. Sillä on kesähuvilla täällä. Saara Nysteen asuu samassa taloyhtiössä. Tai asui. Liisi potkas kuulemma tyhjää. No, hän kuoli muutama viikko sitten. Ei sen ole sisko täällä jossain. Raili. Raili kuoli kotona, putos tuolilta ja taitto niskansa. Vaihto rikki näistä lamppua. No, ei Sarilla ollut miestä lampua vaihtamaan. Paljon sitä puhuttiin, kaikenlaista. Tämmöisessä kylässä, kun joku kuolee, niin puolet kylästä on sitä mieltä, että se on itsemurha ja toinen pitää sitä murhana. Luonnollinen kuolema tuntuu täällä luonnottomalta, mutta ne on juttuja ne. Kai niin se jotakin perää on jutuissa. Toinen puoli ainakin. Niin mä heilastelin niihin aikoihin yhden poliisin kanssa. Se kertoi, että Saara Nysteen oli käynyt nimismiehelle melskaamassa, että hänellä on todisteet, että Raili oli tapettu. Tää? Joo. Se sanoi, että sillä on ääni nauha, jossa murhaaja keskustelee Railin kanssa. Mutta sillä nauhalla ei varmaan ollut miehen nimeä. Oli. Ja kuulema sellainen nimi, että kun se tulee päivävaloon, niin yksi ja toinen saa katsella uutta ammattia. Se uhkaili näistä nimismiestä ja ruumiinavauksen suorittanutta lääkäriä. Ei se paljastanut nimeä? No sitä ei kukaan tiedä. Sillä hän on huvilla tuossa Roinerannalla. Lähdettekö näyttämään? Miksi? Minä olen keskusrikospoliisista, rikospoliisi Kirsti Lilja. Toinen puoli tästä kylästä oli oikeassa. Raili Nysteen murrattiin. Rakkaus on,